tänään Movie Star Deathmatchissa. Saksikäsi Edward ja Freddy Krueger. Ja sitten onkin tiedossa jännä matsi. Sitten haluan reilun ja kivan ottelun, että tiedätte. Onko selvä? No niin, mitä luulet pärjäämäsi minua vastaan? No mä osaan veistää. Kato vaikka. Aika nätti likka tuossa veistoksessa. Olisi harmi, jos sille vaikka sattuisi jotain. Et koske siihen! Ja voittaja on Eetu! Sepäs olikin sitten nopeaa menoa. Nyt takaisin studioon. Hyvää yötä!